armo mun puolesta. Kiva nähdä teitä kaikkia taas täällä tänään. On mukavaa, kun on koko ajan enemmän tutun näköisiä kasvoja, kun kattelee tässä nyt. On tässä nyt jo hetkinen vuoden kaksi, kun on tässä nyt ollut aina säännöllisesti kuitenkin, niin alkanut tulla kasvot tutuksi. Eli meillä alkaa nyt uusi opetussarja, profetaalisuus tai raamatullinen profetia tai profetia raamatun valossa, miten se nyt haluaa sitten sanoa. Mutta siis tarkoitus on käydä profetaalisuutta ja asioita, joita liittyy profetaalisuuteen tai teemoja, joita profetaalisuuteen liittyy raamatun valossa. Ja tämä on semmoinen aihe, mikä nyt ensinnäkin on mulle itselle ollut samaan aikaan sekä äärimmäisen haastava että äärimmäisen mahtava aihe. Tämä on ollut todella mahtava aihe syventyä. Tämä on todella ajankohtainen aihe seurakunnalle. Ja olen huomannut sen, kun olen valmistellut tätä ensimmäistä opetusta, niin olen huomannut, miten moniin eri osa-alueisiin profetaalisuus liittyy. Ja mitä monia osa-alueita se koskettaa. Sen takia haluan tässä vaiheessa sanoa, että tässä tulee nyt tämän kevään aikana tarkoitus, mä en vielä tarkkaan tiedä, mitä kaikkia osa-alueita tuun käymään läpi, mutta yksi semmoinen, mikä nyt vahvasti on tullut mulle sydämelle, mitä aion jossain vaiheessa tässä ennemmin tai myöhemmin käydä läpi, on musta Pyhän Hengen kaste, koska profetaalisuus on myös yksi Pyhän Hengen kasteen tai Pyhällä Hengellä täyttymisen merkkejä tai profetoiminen. Ja summa summarum, että monia mielenkiintoisia, myös haastavia aiheita on tulossa tämän opetussarjan tiimoilta. Mutta en halua sen enempää nyt käyttää aikaa tähän, koska tänään on taas paljon mulla asiaa täällä. Ja toivon, että päästäisiin nyt sitten siihen suunnilleen 45 minuuttia, eli puolelta olisi se täynnä. Mutta mä nyt katson vähän sen mukaan, että miten tämä menee. Mä pyrin siihen, että saisin 45 minuutissa suunnilleen kaiken sanottua. Mikäli se menee vähän yli, niin olkaa kärsivällisiä sen suhteen. Ja niin kuin tuossa jo Hannu mainitsi, niin yksi semmoinen, mistä myös itse iloitsen, oli tämä profetia, mikä tuli tänne Sion seurakuntaan, minkä Hannu mulle sen tuosta lukikin. Ja iloitsen siitä sen takia, että se tuli todella hyvään aikaan, koska yksi tämän opetussarjan tarkoituksia on myös käydä läpi profetaalisuutta ja profetoimista seurakunnassa ja myös sitä, että miten koetella profetiaa. Ja sen takia nyt se, me Hannun kanssa puhuttiin, että Hannulta saa sitten kaikki, jotka haluaa tämän profetian, mikä nyt tänne Sioniin tuli, niin ottaa sen siitä, saa Hannulta kopion tai puhtaaksi kirjoitetun version. Ja mun toive olisi, mä itsekin otin tuon Hannulta ja halusin ottaa sen takia, että nyt tässä kevään aikana näiden opetussarjojen tiimoilta, mitä mulla tulee mieleen tosta ja niitä asioita, missä itse haluan koetella, niin toivon, että tekisitte samaa. Eli ottaisitte tuon ja aina mitä tulee mieleen, niin Raamatun valossa koettelisitte ja sitten jossain vaiheessa me voidaan yhdessä jakaa ja katsoa, että mitä me toteamme ja sanomme tästä profetiasta. Onko se Herrasta vaiko ei? Onko siinä osa hyvää, osa huonoa vai mitä sanomme? No niin, tämmöisen halusin vielä jakaa. Mutta mennään rukouksen kautta aiheeseen. Kiitos taivaan Isä tästä päivästä. Kiitos sun armosta. Ennen kaikkea siitä, että me saadaan elää täysin puhtaina, Jeesuksen verellä, puhtaaksi vihmottuina. Mä haluan kiittää siitä, että sä oot antanut meidän lahjana koko Jeesuksen vanhurskauden. Ilman sitä meillä ei olisi mitään toivoa, Herra. Siitä me halutaan kiittää ja tuoda ylistys sun eteen. Sulle yksin kuuluu kiitos, ylistys ja kunnia. Herra, mä pyydän, että sä kasvatat meitä sun armon tuntemisessa ja annat meille voiman elää sen vanhurskauden mukaan, sinun vanhurskauden mukaan, joka meillä on jo lahjana. Huolimatta siitä, että me ollaan hairahtuvia, vajavaisia, kompuroivia miehiä ja naisia,
Meillä on sun vanhurskaus, me halutaan tämän vanhurskauden mukaan myös elää. Auta meitä. Mä pyydän myös, että sä siunaat tämän opetuksen, sun sanan, sekä minut että kuulijat, Herra. Puhu meille. Anna näiden olla rakennukseksi seurakunnalle. Aamen. Okei, eli profetaalisuus Raamatun valossa. Ja tällä ekalla kerralla mä haluan käsitellä nyt profeettoja. Eli meidän varsinaiseen profeetallisuuteen tai profetiaan meidän sitten myöhemmin, mutta tänään haluan käsitellä profeettoja yleisesti. Ja mä oon jakanut, onko siellä? No niin. Mä oon jakanut profeetat kahteen osaan, kahteen kategoriaan. Ja yleisestikin, kun mä jaan asioita, mulla on yleensä tapana myös jakaa asioita kahteen kategoriaan raamatullisesti, niin kun teen näitä jaotteluja, niin missään tapauksessa haluan, että muistatte, että ne ei ole tarkoitettu minkäänlaisten oppien muodostamiseksi, vaan ainoastaan sen takia, että niiden kautta mä ajattelen, että niillä on opetuksellinen hyöty, koska se auttaa meitä jäsentämään raamatullisia teemoja, vaikkakin samaan aikaan, niin kuin esimerkiksi nyt profetaalisuudessa ja profeetoissa, niin nämä kuitenkin aina menee vähän myöskin limittäin nämä teemat ja nämä jaottelut. Mutta profeetat siis jaan kahteen luokkaan, yleisiin profeettoihin ja erityisiin profeettoihin. Ja nyt haluan lähteä ensin tarkastelemaan sitä raamatusta, että mitä sanan yleisessä merkityksessä tarkoitetaan profeetalla. Ja lähden liikkeelle Matteuksen evankeliumista ja sieltä luvusta 23. Täällä Jeesus sanoo, Jeesus puhuu fariseuksille ja lainopettajille, puhuu äärimmäisen ankarin sanoin niille, te sokeat taluttajat, te kyykäärmeen sikiöt ja niin edespäin. Ja sitten Jeesus täältä, eli luku 23 ja jakeesta 29 eteenpäin, Jeesus sanoo, voi teitä, kirjanoppineet ja fariseukset, te tekopyhät, te pystytätte profeettojen hautamuistomerkkejä ja koristelette vanhurskauden hautakammioita. Te sanotte, jos olisimme eläneet isiemme päivänä, emme olisi olleet heidän kanssaan osallisia profeettojen verenvuodattamiseen. Näin te itse todistatte olevanne niiden lapsia, jotka tappoivat profeetat. Täyttäkää siis isienne mitta, te käärmeet, te kyykäärmeiden sikiöt. Kuinka te voisitte päästä helvetin tuomiota pakoon? Katso, minä lähetän luoksenne profeettoja, viisaita miehiä ja kirjanoppineita. Toiset heistä te tapatte ja ristiinnaulitsette. Toisia te ruoskitte synagogissanne ja vainoatte kaupungista kaupunkiin. Näin teidän päällenne tulee kaikki se vanhurskas veri, joka maan päällä on vuodatettu aina vanhurskaan Aabelin verestä, Sakarian, Berekian pojan vereen asti, hänen, jonka te tapoitte pyhäkön ja alttarin välillä. Eli nyt Jeesus puhuu koko aika siitä fariseuksille ja kirjanoppille, kuinka he ovat tappaneet profeetat. Ja Jeesus yhdistää ja sanoo, että nytten nämä profeetat alkavat aina Aabelista saakka. Että näin siis Jeesuksen sukupolven uskonnollisen johtajien päälle tulee profeettojen veri aina Aabelista alkaen. Joka tietenkin antaa meille nyt heti jo ymmärrykset, okei, sanalla profeetta tarkoitetaan hyvin laajaa. Hyvin laajasti Jumalan miehiä ja naisia. Ja Mooseksen kirjasta, neljännestä semmoisesta luvusta 11, meille selviää nyt lisää siitä, että mikä, ja Mooses antaa meille itse asiassa määritelmän, raamatullisen määritelmän siitä, että kuka on profeetta. Ja minkä takia Jeesus viittaa profeettoihin alkaen aina Aabelista saakka. Mooses sanoo täällä luvussa 11, jakeesta 25 alkaen, eli konteksti on se, että niin kuin tiedätte, Mooses on autiomaassa Israelin kansan kanssa. Mooses kokee äärimmäisen raskaana, jatkuvasti kansa napisee ja naputtaa ja valittaa Moosekselle. Mooses on turhautunut, Mooses menee Herran luoksena, mä en enää jaksa tätä hommaa, mä en enää
jaksa tätä kansaa, miksi sä oot tehnyt mulle näin? Ja sitten Herra sanoo Moosekselle, että ota 70 vanhinta sieltä kansan joukosta auttamaan sua, niin minä annan heille henkeä ja ne auttaa sua tässä tehtävässä. Ja niin meille kerrotaan täältä jakeesta 25, eli 4. Mooseksen kirja 11.25. Herra laskeutui alas pilvessä ja puhui Moosekselle. Otti hänen päällään olevaa henkeä, Mooseksella oli siis pyhä henki, ja pani niiden 70 vanhimman päälle. Kun henki laskeutui heidän päälleen, he profetoivat, mutta eivät tehneet sitä enää myöhemmin. Tähän menen sitten myöhemmin, mutta en tänään. Kaksi miestä oli kuitenkin jäänyt leiriin. Toisen nimi oli Eldad ja toisen Meedad. Henki laskeutui heidänkin päälleen, sillä myös heidät oli kirjoitettu luetteloon, vaikka he eivät olleet lähteneet ilmestysmajalle. Kun he profetoivat leirissä, muu nuorukainen juoksi kertomaan Moosekselle. Eldad ja Meedad profetoivat leirissä. Joosua, Nuunin poika, joka oli ollut Mooseksen palvelija nuoruudestaan asti, puuttui puheeseen ja sanoi, oi herrani Mooses, kiellä heitä. Ja nyt huomatkaa tämä jae. Mutta Mooses vastasi hänelle, oletko kateellinen minun puolestani? Kumpa koko Herran kansa olisi profeettoja? Ja Herra antaisi henkensä tulla heidän päälleen. Eli mikä on siis raamatullinen? Vastatkaa joku. Mikä on raamatullinen, jos nyt voi sanoa määrä profeetalle? No sekin tietenkin kyllä yksi, mutta yksinkertaisuudessaan mies tai nainen, jolla on Jumalan henki. Eikö niin? Mooses sanoo, että hän toivoo, että koko kansa olisi Jumalan profeettoja. Ja Herra antaisi henkensä tulla heidän päälleen. Eli toisin sanoen, minkä takia Jeesus viittaa aina Aabelista alkaen, koska Aabel oli yksi niistä miehistä, jolla oli Jumalan henki, ja se teki hänestä profeetan. Ja aina Aabelista alkaen kaikki ne Jumalan miehet ja naiset, joilla on ollut Jumalan henki aina omaan päiväämme saakka, ovat Jumalan profeettoja sanan laajassa ja yleisessä merkityksessä. Eikö niin? Ja muistatte hyvin Joelin profeetian. Mä nyt luen sen täältä vielä, koska Joel ennustaa meille, että Mooseksen toive toteutui. Eli Joel ja luvusta 3. Mä en ole ihan varma, että onko tämä, jos teillä on 3-8 käännös, onko se ihan sama kuin näissä välillä saattaa olla jossain profeettojen kirjasta ainakin yhdessä luku, vähän erilaiset lukujaot. Mutta ainakin täällä Raamattu kansalle käännöksessä se löytyy Joelin kirjasta luvusta 3. Ja täällä sanotaan näin. Tämän jälkeen jakeesta 1. Tämän jälkeen on tapahtuva, että minä vuodatan henkeni kaiken lihan päälle. Teidän poikanne ja tyttärenne ennustavat. Vanhuksenne näkevät näkyjä, unia ja nuorukaisenne näkyjä. Myös palvelijoiden ja palvelijattarien päälle minä niinä päivinä vuodatan henkeni. Minä annan näkyä merkkejä taivaalla ja maan päällä, vertatulta ja savupatsaita ja niin edespäin. Eli nyt Joel ennustaa, että se, mitä Mooses toivoi, se tulee tapahtumaan. Ja niin kuin me tiedetään, tämä tapahtui helluntaina, jolloin pyhä henki vuodatettiin maan päälle. Ja Pietari sanoo, viittaa Joelin profetiaan ja sanoo täällä, kertoo niille juutalaisille, ja ketkä on häntä tullut kuulemaan, että juuri se, mitä he näkevät nytten, on se, mitä Joel on ennustanut viimeisinä päivinä. On tapahtuva, sanoo Jumala, että minä vuodatan henkeni kaiken lihan päälle, teidän poikanne ja tyttärenne profetoivat, nuorukaisenne näkevät näkyjä, vanhuksenne uneksivat unia ja niin edelleen. Eli Mooseksen toive toteutui ja helluntain jälkeen koko Jumalan kansasta tuli profeettoja. Ja tässä meillä on valtava ero vanhaan liittoon ja uuteen liittoon, sillä vanhassa liitossa kaikilla Jumalan kansan jäsenillä ei suinkaan ollut pyhää henkeä. Suurimmalla osalla ei ollut. Mutta Jumala valitsi aina Aabelista alkaen tiettyjä miehiä, pääsääntöisesti miehiä, mutta myös naisia, joita hän käytti hänen työssään, joita hän käytti työkaluina välittämään kansalle, mitä hän sitten kulloinkin halusi välittää. Ja jotta nämä miehet ja naiset
kykenivät olemaan Jumalan työkaluja, he tarvitsivat Jumalan hengen. Ja sen takia meillä on siellä Aabelista alkaen aina miehiä, esimerkiksi Abrahamia kutsutaan profeetaksi. Mirjam oli profeetta, Aaronkin oli profeetta. Ketäs muita meillä on siellä semmoisia, ketä yleensä me ei mielletä profeetoiksi, ketä sanotaan, kutsutaan myös profeetaksi. No, tuossa oli ainakin joten, no, David on profeetta. Mutta meillä on paljon semmoisia profeettoja, mitä me ei yleensä mielletä profeetoiksi, ja he eivät olekaan sitä sanan erityisessä merkityksessä, mutta he ovat yleisessä merkityksessä nyt näiden kahden jaottelun mukaan. Ja tämän takia nyt Uudessa liitossa kaikki muuttuu. Jumala halusi, että enää, koska ilman hänen henkeä lopputulos oli aina sama. Lopputulos oli aina se, että liitto rikottiin ja sitten jouduttiin lähteä pakkosiirtolaisiin. Ja Jumala sanoi Jeremian kautta, että minä teen uuden liiton, panen henkeni heidän sydämeensä. Tai annan siis lakini heidän sydämeensä ja niin edelleen. Ja nyt Uudessa liitossa kukaan ei taas enää puolestaan voi olla osa Jumalan kansaa ilman Jumalan henkeä. Ja tässä on syy siihen, minkä takia Paavali myös sanoo korinttilaisille luvussa 14, kun hän antaa ohjeita armolahjojen käytöstä. Niin hän kertoo jakeessa 31 luvussa 14, te voitte näet kaikki profetoida vuorollanne, jotta kaikki oppisivat ja saisivat kehotusta. Profeettojen henget ovat profeetoille alamaiset, sillä Jumala ei ole epäjärjestyksen, vaan rauhan Jumala. Eli nyt, koska me kaikki, joilla on Jumalan henki, olemme nyt profeettoja sanan yleisessä merkityksessä, niin myös kaikilla meillä on mahdollisuus profetoida. Ja sen takia Paavali myös sanoo, että tavoitelkaa armolahdesta ennen kaikkea profetoimisen armolahjaa, koska se on kaikkein tärkein armolahja seurakunnan rakentumiseksi. Ja kaikilla teillä, joilla on Jumalan henki, on myös mahdollisuus profetoida. Ja kaikille teille on annettu sama kehotus, että tavoitelkaa innokkaasti ja tavoitelkaa parhaimpia armolahjoja. Mä oon itse paljon miettinyt ja pohtinut sitä. Mä sanon tämän nyt varovaisesti ja jätän tämän myös kaikille koeteltavaksi. Mutta musta jotenkin itse tuntuu siltä. Mä oon myös tässä lukenut, varmasti moni teistä tietää, Jouko Ruohomäen kirjoittama karismaattisuuden kutsu. Joka ei tiedä, niin siinä käydään läpi paljon koko kirkon historia tai kristikansan historia aina sieltä niin varhaisesta vaiheesta kuin nyt Raamatun ulkopuolista lähteistä sitä voidaan tietää meidän omaan päiviin saakka nimenomaan karismaattisten tai armolahjojen näkökulmasta ja siitä, miten armolahjat, erityisesti nyt profetoimiset, kielellä puhuminen, parantaminen ja näin edespäin on tapahtunut tai miten ne on ollut käytössä. Ja mä oon itse tullut siihen tulokseen yleisesti ottaen, että näinköhän meillä on käynyt, että profetoimisen armolahja, joka siis selvästi on meillä Uudessa testamentissa kerrottu, että se on armolahjoja, koska sillä on niin valtava rakennusvoima seurakunnan hyväksi, niin se oli arvostettu armolahja. Ja uskon, että se paljon myös toimi Jumalan mielen mukaan ja Jumalan hengessä alkuseurakunnassa. Ja kun aika on mennyt eteenpäin ja mitä enemmän kirkko tai seurakunta on alkanut laitostumaan, niin näyttää siltä, että nimenomaan profetaalisuus on alkanut pikkuhiljaa menemään sivuun. Ja sitten esimerkiksi opettamisen armolahja on nostettukin semmoisen asemaan, missä ajattelen, että sen ei kuuluisi olla. Se on tärkeä armolahja, opettamisen armolahja, mutta meitä ei kehoteta itse asiassa tavoittelemaan sitä, vaan ennen kaikkea profetoimisen lahjaa. No niin, halusin vaan sanoa tänne, että mun oma toive on, että täällä, niin kuin yleensäkin seurakunnassa voisi, miten mä nyt sen sanon, että mä en anna väärää kuvaa siitä, enkä aiheuta, mutta että opettamisen armolahja saisi olla
pysyä, mutta että profetoimisen armolla hän saisi nousta siihen arvoonsa, missä se oli alussa. Ja että äänessä voisi olla yhä useampi sekä mies että nainen antamassa käyttöön ne lahjat, joita Jumala on meille antanut. Ei vaan profetoimista, vaan kaikki muutkin lahjat. No niin, halusin tuoda vaan tämmöisiä ajatuksia. Yksi tärkeä huomio, minkä haluan nostaa vielä ensimmäisestä Mooseksen kirjasta liittyen Aabeliin ja Kainiin, on se, että koska me olemme profeettoja, niin me olemme myös profeettojen tapaan aina sodassa tämän maailman kanssa. Se on väistämätön tosiasia. Jokainen, joka vaeltaa hengessä, joutuu elämään sodassa tämän maailman kanssa. Jos me emme tätä hyväksy, niin meillä tulee olla vaikeaa vaeltaa hengessä. Ja näin oli aina hurskaasta Aabelista saakka. Ja mielenkiintoinen yksityiskohta löytyy ensimmäisestä Mooseksen kirjastossa. Käännät sieltä luvun 3. Olen ennenkin tainnut tähän jakeeseen viittaa, mutta ei ole sattumaa, että tämä jae on juuri ennen kertomusta Kainista ja Aabelista. Jakeessa 15 luvussa 3 meille kerrotaan, kuinka Jumala syntiinlankemuksen jälkeen sanoo käärmeelle, minä panen vihollisuuden sinun ja naisen välille ja sinun siemenesi ja hänen siemenensä välille. Hän on murskaava sinun pääsi ja sinä haavoitat häntä kantapäähän. Eli tässä meillä on ennustus Messiasta Jeesuksesta, eikö niin? Jolloin meille sanotaan, että hän, joka syntyy naisesta, on luvattu jälkeläinen ja hän murskaa saatanan pään. Ja näin on olemassa kahdenlaisia jälkeläisiä. Kaksi isää ja kahdenlaisia jälkeläisiä. Jeesus sanoi esimerkiksi kirjanoppille ja fariseuksille, että saatana on teidän isänne. Sen takia hän sanoi heille, niin mihin äsken viittasitte, kyykäärmeen sikiöt. Eli Jeesus viittaa tähän ensimmäisen Mooseksen kirjan profetian, te olette näitä käärmeen jälkeläisiä. Ja nyt tämän jälkeen heti meillä on kertomus Kainista ja Aabelista, jossa meillä on kaksi jälkeläistä. Toinen on syntynyt lupauksen voimasta, eli hengestä, Jumalasta. Ja näin hän on yhtyy siihen siemeneen, joka kerran oli tuleva, koska hän on syntynyt siitä siemenestä, eli Jumalan hengestä, vaikka hän ei ollut vielä se siemen. Ja meillä on Kain, joka oli saatanan lapsi, ja miten kävi näiden kahden välille? He joutuivat sotaan, ja Kain tappoi Aabelin. Ei ole sattumaa, että nämä tekstit on aivan vierekkään, koska ne kertoo meille alusta saakka siitä, että täällä on vain kahdenlaisia jälkeläisiä tai kahden sukupuun jälkeläisiä. Vihollisen jälkeläisiä ja niitä, jotka on syntynyt Jumalasta. Ja näin koskaan nämä kaksi ryhmää voi elää rauhassa keskenään. Ei koskaan. Tämä meidän hyvä muista on, että varmasti tämä on ennenkin tästä paljon puhunut, mutta on hyvä meidän muistaa, kun me vaellamme hengessä, että me yllätys siitä, että mitä enemmän Jumalan sana ja henki saa meissä sijaa, niin sitä enemmän me joudumme kohtaamaan vastustusta. Ja varsinkin, kun meidän aika pimenee niin suurella vauhdilla. No niin, sitten voidaan mennä seuraavaan diaan myös. Ja haluan nyt mennä seuraavaan aiheeseen, eli erityiseen profeettaan. Sekä vanhassa että uudessa liitossa meillä on myös erityiset profeetat. Eli profeetat, joilla oli selkeästi erotettu tehtävä kaikista muista Jumalan miehistä tai naisista, huolimatta siitä, oliko pyhä henki tai ei. Ja mä itse vanhassa liitossa aloitan näiden, jos mun pitää vanhasta testamentista, no, milloin tulee kuvioihin ensimmäinen erityinen profeetta, niin itse sanoisin, että tämä on Mooses. Ja siitä sitten sen jälkeen, voi olla, että mulla ei korjatkaa mua, jos sen tulee teille jotain mieleen. Sitten tulee Samuel, siellä tuomareen, viimeinen tuomareista oli erityinen profeetta. Ja sitten sen jälkeen siellä tulee Eliat ja Elisat. Ja meillä on sitten siellä niin kutsutut kirjaprofeetat, eli Jesaja ja Jeremia ja niin edespäin. Eli kaikki nämä mä nyt luokittelen näihin niin sanottuihin erityisiin profeettoihin. Ja Uusi liitto ja Uusi testamentti tekee myös selväksi sen Efesolaiskirjeessä luvussa 4:11, että tämä erityisen profeetan virka ei ole kadonnut mihinkään. Siinä on tietyt eroavaisuudet, johon meidän kohta, mitkä on tärkeät meidän ymmärtää. Mutta Paavali sanoi Efesolaisille, että hän antoi toiset apostoleiksi,
toiset profeetoiksi. Ja sitten toiset evankelistoiksi, opettajiksi ja paimeniksi. Mutta eli myös Uudessa liitossa Jumala armoittaa toiset meistä tai jotkut meistä myös erityisellä profeetan armoituksella tai profeetan viralla, jos halutaan puhua virasta. Ja nyt meidän viidenteen Mooseksen kirjaan haluan esitellä kaksi suurinta profeettaa, josta toisen jo mainitsin, joka on Mooses. Viides Mooseksen kirja, aivan viimeinen luku 34, meille sanotaan näin. Jakeesta 9. Joosua Nuunin poika oli täynnä viisauden henkeä, sillä Mooses oli pannut kätensä hänen päälleen. Israelilaiset tottelivat Joosua ja tekivät sen mukaan, kuin Herra oli Moosesta käskenyt. Mutta Israelissa ei enää noussut yhtään sellaista profeettaa kuin Mooses, jonka kanssa Herra oli tekemissä kasvoista kasvoihin. Miettikää, Herra puhuu Mooseksen kanssa kasvoista kasvoihin. Ei ollut ketään, joka olisi tehnyt sellaisia tunnustekoja ja ihmeitä, joita hän teki Herran lähettämänä Egyptin maassa Faaraolle ja kaikille hänen palvelijoilleen sekä koko hänen maalleen. Ei ketään, joka olisi ollut niin, jolla olisi ollut niin suuri voima ja joka olisi tehnyt sellaisia suuria pelottavia tekoja, joita hän teki koko Israelin nähden. Eli tällainen todistus meillä annetaan Mooseksesta aina niin kauan, kun tuli hän, josta Mooses sanoo, samaisessa kirjassa luvussa 18. Minä annan nousta heille sinun kaltaisesi profeetan heidän veljensä keskuudesta ja panen sanani hänen suuhunsa. Hän puhuu heille kaiken, mitä minä käsken hänen puhua. Ja jokaisen, joka ei kuule minun sanojani, jotka hän puhuu minun nimessäni, minä vaadin tilille. Eli Mooses oli suurin profeetta aina siihen saakka, kun tuli se profeetta, Mooseksen kaltainen, josta Mooses ennusti, joka sai täyttymyksensä Jeesuksessa, toisin sanoen, kun Jeesus tuli maailmaan. Ja tästä Johannes, kun mennään Johanneksen evankeliumiin, niin lukuun 1 meille kerrotaan siellä näin. Tämä on Johanneksen todistus, kun juutalaiset lähettivät hänen luokseen Jerusalemista pappeja ja leeviläisiä kysymään häneltä, kuka sinä olet? Johannes tunnusti, eikä kieltänyt. Hän tunnusti, en minä ole Kristus. He kysyivät häneltä, kuka sitten olet? Oletko Elia? Siellä jos muistatte, profeetta Malakia ennusti, että vielä tulee Elia, joka kääntää isien sydämet lasten puoleen ja päinvastoin. Hän sanoi, en. Ja sitten he kysyivät uudestaan, se profeettako? Oletko se profeetta, jolla he viittavat nyt siihen Mooseksen ennustukseen, että tulee vielä hänen kaltainen profeetta? Ja Johannes vastasi, en. Niin he sanoivat hänelle, sano kuka olet, että voimme antaa vastauksen niille, jotka lähettivät meille. Mitä sanot itsestäsi? Hän vastasi, minä olen huutava ääni erämaassa. Tasoittakaa Herralle tie, niin kuin profeetta Jesaja on ennustanut. No niin, eli meillä on kaksi suurinta profeettaa, Mooses ja Jeesus. Ja profeettojen, siis nyt erityisten profeettojen aika päättyi Johannekseen. Tämäkin on todella tärkeä, on itse niin kuin, siis tärkeä raamatullinen tosiasia. Mä oon itse joutunut tämän kanssa nyt eteen, kun on keskustellut. Mulla on yksi mahtava naapuri, todella mukava mies ja hän on muslimi ja kovasti mua yrittänyt saada vakuuttuneeksi islamista ja profeetta Muhammedista. Ja hänelle on sitten, kun ollaan keskusteltu raamatun äärellä, niin yrittänyt näyttää, että katso, tämän takia minä en voi uskoa enää yhteenkään profeettaan, joka nousee Jeesuksen jälkeen, koska Luukkaan evankeliumissa meille kerrotaan luvussa 16. Että laki ja profeetat olivat Johannekseen asti. Siitä lähtien on julistettu hyvää sanomaa Jumalan valtakunnasta ja jokaista vaaditaan tulemaan sinne sisälle. Eli Johannekseen asti profeettojen tehtävä on ollut julistaa ja kertoa
tulevasta Messiasta, Jumalan valtakunnasta, joka tulee. Ja itse asiassa Jeesus sanoo Matteuksen evankeliumi Luukkaassa luvussa 24, kun hän ilmestyy ylösnousemuksen jälkeen opetuslapsille, ja alkaa pitää heille raamattutuntia ja selittää heille kaikista kirjoituksista, alkaen laista ja profeetoista, kuinka kaikki kertovat hänestä. Toisin sanoen Johannekseen saakka profeettojen tehtävä oli kertoa tulevasta Messiasta, ja Johannes oli näistä viimeinen. Ja siihen loppui profeettojen aikakausi vanhassa liitossa. Ja nyt sen tähden profeetoilla on ollut myös erityinen asema suhteessa Jumalan kansaan vanhan liiton aikana. Tämä käy ilmi hebrealaiskirjeestä. Hebrealaiskirjeen luvussa 1 meille sanotaan näin. Jakeessa 1. Jumala puhui muinoin monesti ja monin tavoin isille profeettojen kautta. Näinä viimeisinä päivinä hän on puhunut meille pojan kautta, jonka hän on pannut kaiken perilliseksi ja jonka kautta hän on myös luonut maailmat. Eli nyt tässä me nähdään, mikä on ero vanhan liiton profeetoilla ja uuden liiton profeetoilla. Vanhan liiton profeetoilla Johannekseen saakka oli erityisasema suhteessa Jumalan kansaan, koska heidän kauttaan Jumala puhui kansalle. Eikö niin? Jumalan kansalla ei ollut pyhää henkeä, jonka kautta hän olisi puhunut kansalleen. Sen takia hän joutui käyttämään, tai joutui, mutta hän käytti valitsemiaan profeettoja, joilla oli hänen henki, jotka välittivät kansalle hänen sanaan. Sen takia luonnollisesti profeetat oli arvostettuja, tosin pääsääntöisesti vihattuja ja myös loppupeleissä tapettuja. Mutta ainakin näin niin kuin teoriassa, niin he olivat arvostettuja ja heillä oli erityinen asema suhteessa seurakuntaan. Nyt me tullaan uuteen liittoon, jossa tämä aikakausi on loppu, ja meille kerrotaan, nyt Jumala puhuu poikansa kautta, jolloin nyt uuden liiton profeetoilla ei ole enää erityisasemaa suhteessa meihin, suhteessa seurakuntaan. Tämä on tärkeää muistaa, koska on niin monia historia osoittaa, ja tänä päivänäkin, jotka nostavat itsensä erityisasemaan ja väittävät jotakin olevansa. Ja tämä on heti yksi tunnusmerkki meille siitä, että nyt on joku pielessä ja silloin pitäisi hälytyskellot soida. On räikeitä tapauksia, on vähemmän räikeitä tapauksia. Räikeitä tapauksia on tapaukset vaikka niin kuin profeetta Muhammed tai semmoiset, jotka väittää, minä olen Messias tai jotain. Nämä on räikeitä tapauksia. Mutta sitten on niitä tapauksia, jotka saattaa olla vähemmän räikeitä ja vaikeampia tunnistaa. Semmoisia, jotka ei väitä olevansa Messiaita, mutta jotka nostaa itsensä muiden yläpuolelle. Arvottaa itsensä suhteessa seurakuntaan muiden yläpuolelle. Vaikka esimerkiksi sen, niin kun kutsuen itseään profeetaksi tai apostoliksi tai mitä hyvänsä. No niin. Ja tämän takia myös Jeesus esimerkiksi Matteuksen evankeliumin luvussa 24, jota kävi läpi tessalonikalaiskirjeiden kanssa paljon, niin 3 kertaa. Samassa luvussa varoittaa, varokaa vääriä profeettoja, sillä niitä nousee paljon. Tässä on se syy, koska profeettojen aika oli Johannekseen saakka. No niin, meillä kuitenkin on profeettoja tänäkin päivänä, tai uskon, että niitä vieläkin Jumala on armottanut jotkut profeetoiksi, mutta se ero on nimenomaan siinä, että heillä on tärkeä tehtävä. Niin kuin jokaisella Kristuksen ruumiin jäsenellä on tärkeä ja erityinen tehtävä seurakunnassa, mutta ei erityinen asema. No niin, sitten mennään profeetoineen 4. diaan. Jos sieltä dian haluaa vaihtaa, niin mennään profeetan tunnuspiirteisiin. Tai itse asiassa mennään ensin oikean profeetan tunnuspiirteisiin. Miten me voidaan erottaa ja tunnistaa oikea profeetta väärästä profeetasta. Ensimmäinen tunnuspiirre on se, minkä mä tuossa luinkin, luo sitä enää uudestaan, minkä hebrealaiskirjassa kirjoitettiin, ja sanotaan, että nyt näinä viimeisenä päivinä hän puhuu meille
poikansa kautta. Yksikään Jumalan lähettämä ja armoittama profeetta sanan erityisessä merkityksessä tänä päivänä ei puhu mitään, mikä poikkeaa siitä sanasta, jonka Jeesus toi meille. Kaikki, mitä Jumalan lähettämä profeetta puhuu, on täydellisessä harmoniassa sen sanan kanssa, joka me löydetään täältä. Sen sanan kanssa, joka meille kirkastettiin Jeesuksessa. Ja joka meille ilmoitetaan hänen henkensä kautta meidän sydämeen. Ja sen tähden jokaisella meillä on mahdollisuus ja kyky arvioida profeetta tai profetia. Ja meidän tulee, ei vaan mahdollisuus ja kyky, vaan meidän tulee. Koska meillä on annettu siihen työkalut. Meillä on annettu sana ja meillä on annettu henki. Tämä on todella tärkeää. Ja sen takia nytkin toivon, että nimenomaan sitä me tehtäisiin tämän profetian suhteen, mikä nytkin on tullut. Että me nyt rauhassa otetaan aikaa tämän kevään aikana ja koetellaan, jotta me voitaisiin kaikki oppia myös nähdä, että okei, mitä tässä on? Onko tämä Herrasta? Jos ei tai jos on, niin miksi on tai miksi ei? Jotta me osattaisiin erottaa. Ja tiedättekö, no joo, tämä menee vähän toiseen aiheeseen, ehkä mun ei vielä pitäisi mennä siihen, mutta mitä enemmän me raamatullisesti koetellaan kaikki, sitä vähemmän myöskään ihmiset, jotka eivät ole Jumalan lähettäjä, uskaltaa tulla esittämään omia asioitaan. Näin se vaan menee. Mutta siellä, missä ei koetella, niin siellä ne yleensä myös kukkii. Näin se vaan ikävä kyllä on. No joo, mutta tämä menee jo toiseen aiheeseen. Nyt vähän on siihen sen enempää mennä. Eli ensimmäinen. Olen listannut itse kolme tärkeintä. Nämä on omasta tietenkin mielestäni. Voi olla, että on vielä joitain, mitä en ole huomannut. Mutta omasta mielestäni kolme tärkeintä, joista ensimmäinen on se, että kun me kuulemme profeetan sanaa, se ei koskaan mene ohi Jeesuksen sanaa. Meillä kaikilla on mahdollisuus se koetella. Seuraava löytyy Matteuksen evankeliumista, luvusta 7. Ja tämä on semmoinen, mitä mä oman pienen ja lyhyen elämäni aikana olen huomannut ja uskon elämäni aikana olen huomannut, ehkä se vähiten koeteltu asia. Jeesus sanoi luvussa 7 jakeessa 15, varokaa vääriä profeettoja. He tulevat luoksenne lampaiden vaatteissa, mutta sisältä he ovat raatelevia susia. Hedelmistä te heidät tunnette. Eihän orjan tappuroista koota viinirypäleitä eikä ohdakkeista viikunoita. Jokainen hyvä puu tekee hyviä hedelmiä, mutta huono puu tekee huonoja hedelmiä. Toisin sanoen, hyvin yksinkertainen, mitä usein hirveän vähän tehdään, että kun joku tulee esiintymään profeettana, me katsomme hänen hedelmiä. Me katso, emme sitä, miten hän täällä kuka voi tahansa pöntö takana voi esittää ja esittäytyä minä tahansa. Se on itse asiassa yksi vaara täällä, minkä itsekin tiedostan. Että tänne on helppo pistää seurakunta maski päälle ja olla hurskasta ja ties mitä. Mutta se hedelmä näkyy siellä seurakunnan ulkopuolella. Todistus ihmisestä siitä, miten hän elää perheensä ja vaimonsa kanssa. Siis meidän täytyy koetella hedelmä. Siitä me näemme, onko joku Jumalasta ja Jumalan lähettämä vai ei. Se ei tarkoita, että me etsitään täydellisiä tai että profeetta on täydellinen. Ei. Eliakin oli samanlainen syntinen vajavainen niin kuin mekin, niin kuin Jaakob sanoo. Mutta me kyllä me näemme ja voimme maistaa ja korjata joko huonoa hedelmää tai hyvää hedelmää. No niin, tämä oli toinen. Sitten kolmas. Viidennestä Mooseksen kirjasta, luvusta, oliko se 22? Ei, 18. No niin, täällä sanotaan näin. Jakeesta 21, eli 18.21. Kysyt ehkä mielessäsi, kuinka voidaan tunnistaa sanoma, joka ei ole Herran puhetta. Jos se, mitä profeetta puhuu Herran nimessä, ei tapahdu eikä käy toteen,
Herra ei ole puhunut sitä sanaa. Profeetta on silloin puhunut julkeuttaan. Älä pelkää häntä. Tämä on sama ja tämä totuus pätee tänäkin päivänä, myös Uudessa liitossa. Yksinkertainen asia on se, että jos profeetta jotain profeetoi ja jos se on Jumalasta, niin se myös tapahtuu. Ja itse uskon, että se tapahtuu juuri niin kuin se on sanottu. Itse uskon, että kun Jumala antaa tulevaisuudesta jonkun sanan ja kertoo, miten se tapahtuu aina juuri niin kuin hän sanoo. No niin, sitten puolestaan väärä profeetta. No näissä heti me huomataan, voidaan esittää vastakohdat. Ja väärä profeetta on oikeastaan kaikessa juuri vastakohta. Väärä profeetta saattaa esittäytyä hurskaana ja mitä tahansa, mutta hänellä ei ole hyvää hedelmää, vaan hän elämästään tulee huonoa hedelmää. Väärä profeetta ennustaa, mutta se ei käy toteen. Ja väärä profeetta puhuu jotain sellaista, jossa on kyllä totuutta mukana. Muistakaa tämä, mitä Paavali sanoo Efeson vanhimille, kun hän viimeistä kertaa heitä näkee jakeessa luussa 20 apostolien teoissa. Antaa heille ohjeet ja sanoo, että minä tiedän, että lähtöni jälkeen teidän keskuutenne tulee julmia susia, jotka eivät laumaa säästä. Ja teidän omasta joukostanne nousee miehiä, jotka vääristelevät totuutta, vetääkseen opetuslapset mukaansa. Valvokaa siis ja muistakaa, että 3 vuotta minä lakkaamatta yötä päivää kyynelin, olen neuvonut teitä jokaista ja niin edelleen. Eli väärä profeetta ei suinkaan puhu kaikkea ohi Jumalan sanan, mutta siellä se vääristyy. Ja sen takia taas meidän täytyy koetella se Jumalan hengessä ja Jumalan sanassa. Mutta sitten yksi, mikä on kaikkein mun mielestä tärkein huomio suhteessa oikeaan ja väärään profeettaan, on se, että heillä on yksi yhteinen tunnuspiirre. Osaako muuten kukaan sanoa, mikä on yksi yhteinen tunnuspiirre sekä oikealla tai tunnuspiirre tai miten sen muuten voisi sanoa, yhteinen asia sekä Jumalan profeetoilla että väärillä profeetoilla? Tuleeko mitään mieleen? Sanokaa joku jotain. No se on, no joo, niin se on. No se ainakin, se menee jo sinne päin. Ihmeteot. Voimateot. Mä otan esimerkin, tai mennään taas 5. Mooseksen kirjan lukuun 13. Me voidaan nähdä tämä sama alkaen jo Mooseksen elämästä. Muistatte, Mooses meni Faaraon eteen ja hän teki ihmeitä. Ja siellä nämä noidat, väärät profeet, teki aivan samoja ihmeitä kuin mitä Herra teki Mooseksen kautta. Tiettyyn pisteeseen saakka, kunnes he eivät enää kyenneet siihen. Mutta aikamoisia ja valtavia ihmeitä hekin kykeneet tekemään. Ja vielä samanlaisia, huomatkaa, samanlaisia. 5. Mooseksen kirja luku 13, jakeesta 2. Jos keskuudestanne nousee profeetta tai unennäkijä, joka lupaa teille tunnusteon tai ihmeen. Ja jos tuo tunnusteko tai ihme tapahtuu, ja hän sanoo teille vielä, lähtekäämme seuraamaan ja palvelemaan muita jumalia, joita te ette tunne. Eli nyt huomatkaa, väärien profeettojen yksi tarkoitus on tehdä tunnustekoa juuri sen tähden, että he ihastuttavat niillä, mutta he vievät niiden kautta pois siitä sanasta ja siitä tiestä, jonka Kristus tuli meille näyttämään ja kulkemaan. Koska hän on puhunut meille pojassaan. Ja sen tähden on todella vaarallista lähteä arvioimaan profeettoa ihmeiden perusteella. Se on äärimmäisen vaarallista. Koska sekä oikeiden että väärien profeettojen kautta on aina tapahtunut ihmeitä. Koska saatanankin kyllä tekee ihmeitä. No niin, täällä jatkaa. Niin älkää kuunnelko sen profeetan puhetta tai sitä unennäkijää.
Herra, teidän Jumalanne, näet koettelee teitä saadakseen tietää, rakastatteko te Herraa, teidän Jumalanne, koko sydämestänne ja koko sielustanne. Seuratkaa Herraa, teidän Jumalanne, pelätkää häntä ja noudattakaa hänen käskyjään. Olkaa kuuliaisia hänelle, palvelkaa häntä ja riippukaa hänessä kiinni. Jos Jumala haluaa myös koetella meitä. Ja kun Jeesus sanoi, että koetelkaa tai varokaa vääriä profeettoja hedelmistään teidät tunnette, niin siinä samassa yhteydessä Jeesus myös sanoo, että tulee päivä, jolloin toiset, jotka väittävät itseään profeetoksi, tulee häneen ja sanoo, että me sinun nimessäsi tehneet tunnustekoja ja ihmettekoja. Ja niin edespäin Jeesus sanoo, että menkää pois minun luotani te laittomuuden tekijät. Minä en tunne teitä. Eli myös Jeesuksen nimessä voidaan tehdä ihmeitä ja tunnustekoja kuitenkaan olematta Jumalan asialla, kuitenkaan olematta itse Kristuksessa. Ja sitten kaiken huipentuma tulee olemaan se, mitä ilmestyskirjassa kerrotaan. Ja nämä on tärkeitä tietoja, lähteitä, informaatioita meille, jotta me kiinnittäisiin meidän katse oikeisiin asioihin, mitkä ei ole ihmeet. Minä itse siis uskon täysin ja 100% Jumalan ihmeisiin. Rukoilen, että Jumala antaisi tapahtua ihmeitä ja tunnustekoja Jeesuksen nimen kautta. Mä itse todella toivon, että sairaat saisi parantua siinä samalla lailla, mitä me nähdään apostolien tekojen kautta. Mutta mä haluan valvoa sydäntäni, että mä en tavoittele niitä. Koska sana sanoo, että ne on seurausta jostain muusta. Ne on seurausta siitä, että me tavoittelemme Herraa ja hänen sanaa, käskyjä, hänen elämäänsä, hänen vanhurskauttaan, hänen kasvojaan. No niin, sitten minä näin toisen pedon. Tässä puhutaan nyt siis väärästä profeetasta, eli antikristus ja väärä profeetta. Sillä oli kaksi sarvea, samanlaiset kuin karitsalla, mutta se puhui kuin lohikäärme, eli siinä on paljon samanlaista kuin Jeesuksessa. Väärässä profeetassa. Se käyttää kaikkea ensimmäisen pedon valtaa sen nähden ja saa, saa maan asukkaat kumartamaan ensimmäistä petoa, sitä, jonka kuolinhaava parantui. Se tekee suuria tunnustekoja niin, että saa tulenkin lankeamaan taivaasta maan päälle ihmisten nähden. Ajatelkaa. Se eksyttää maan päällä asuvia niillä tunnusteoilla, joita sillä on valta tehdä pedon nähden. Eli tässä meillä on kerrottu, että väärät profeetat saavat huipentumansa, kun tulee se the väärä profeetta, joka tulee tekemään valtavia ihmeitä ja tunnustekoja. Sen tähden, jos me niiden perässä menemme ja niitä tavoittelemme, niin me ollaan todella vaarallisia teille ja kuljetaan kohti jotain muuta kuin hyvää. No niin, sitten paljon meillä on. Kello on nyt on mennyt 45 minuuttia on mennyt. Mulla olisi vielä yksi dia. Ehkä mä käyn nyt sen vielä loppuun, sen yhden dian. Ja haluan vielä käydä läpi profeetan erityisen, nyt nimenomaan siis erityisen profeetan erityisaluetta, eli mikä on Jumalan erityisen profeetan ikään kuin tehtävän kuvaus tai erityisalue. Ja Aamos sanoo, tiivistää sen meille luvussa 3 jakeessa 7. Aamos sanoo, sillä Herra ei tee mitään ilmoittamatta salaisuuttaan palvelijoilleen profeetoille. Meillä on siis Uudessa liitossa tänäkin päivänä yksi viroista on profeetan virka. Ja profeetan virkaan kuuluu erityisesti Jumalan salaisuudet ja niiden paljastaminen. Ja mä haluan ensin mennä, ennen kuin mä menen vielä, haluan osoittaa kirjoituksista Jeesuksen
elämän kautta sen, että miten tämä oli niin totta Jeesuksen elämässä, niin haluan käydä vähän läpi Pyhän Hengen tehtävää, koska se avaa ja antaa meille ymmärrystä siitä, että mikä myös on erityisen profeetan tunnuspiirteitä ja erityisaluetta. Ehkä se oli se sana, mitä mä haen. Erityisaluetta. Täällä kerrotaan näin, luvussa 16 Johanneksen evankeliumi. Mutta minä sanon teille totuuden jakeesta 7. Teille on hyväksi, että minä menen pois. Ellei minä mene pois, ei puolustaja tule teidän luoksenne. Mutta mentyäni pois, minä lähetän hänet luoksenne, siis Pyhän Hengen. Kun hän tulee, hän osoittaa maailmalle todeksi synnin, vanhurskauden ja tuomion. Siis kolme asiaa, ja kolme asiaa, joita varten Pyhä Henki on lähetetty maailmaan. Tulee vielä kaksi kohtaa tämän jälkeen. Mutta siis tähän mennessä synti, vanhurskaus ja tuomio ja niiden osoittaminen. Tätä varten Pyhä Henki on lähetetty. Ja sitten Jeesus jatkaa. Vanhurskauden, koska minä menen isän luo. Synnin, koska ihmiset eivät usko minuun. Vanhurskauden, koska minä menen isän luo, ettekä te enää näe minua. Ja tuomion, koska tämän maailman ruhtinas on tuomittu. Minulla on vielä teille paljon sanottavaa, mutta te ette nyt voi ottaa sitä vastaan. Mutta kun totuuden henki tulee, hän johdattaa teidät kaikkeen totuuteen. Hän ei puhu omia ajatuksiaan, vaan minkä hän kuulee, se puhuu. Minkä hän kuulee, sen hän puhuu. Ja ilmoittaa teille, mitä on tuleva. Eli neljäs asia, tulevaiset, tulevien asioiden ilmoittaminen. Ja sitten viides, hän kirkastaa minut, sillä hän ottaa minun omastani ja ilmoittaa teille. Eli Pyhä Henki lähetettiin maailmaan viittä asiaa varten. Osoittamaan synti, paljastamaan synti, osoittamaan vanhurskaus, julistamaan tuomio, kertomaan tulevia asioita ja kirkastamaan Jeesuksen nimeä. Ja oman ymmärrykseni mukaan nyt nämä asiat ovat erityisesti läsnä profeetan armoituksessa. Synnin paljastaminen, vanhurskauden paljastaminen tai tuominen esiin, tuomion julistaminen, tulevien asioiden kertominen ja ennen kaikkea Jeesuksen, meidän Herran, kirkastaminen. Ja kaikki nämä on asioita, jotka on salattuja asioita. Ja nyt mä haluan ottaa esimerkki Jeesuksen elämästä, Johanneksen evankeliumi. Luku 4. Ja tämä kertoo hyvin meille siitä, että miten myös juutalaiset, siis yleisesti ottaen, niillä oli itsestään selvää, että profeetan erityisalueeseen kuuluu salatut asiat. Jeesus on kaivolla samarialaisen naisen kanssa. Ja Jeesus puhuu täällä sille naiselle näin. Aloitan vaikka jakeesta 15. Nainen sanoi, teille varmasti tuttu. Nainen sanoi, Herra, anna minulle sitä vettä, ettei minun tulisi jano, eikä minun tarvitsisi käydä täällä ammentamassa. Jeesus sanoi hänelle, mene kutsumaan miehesi ja tule tänne. Nainen vastasi, ei minulla ole miestä. Jeesus sanoi, oikein puhuit sanoessasi, ei minulla ole miestä. Viisi miestä sinulla on ollut, ja se, joka sinulla on nyt, ei ole sinun miehesi. Siinä puhuit totta, Jeesus paljastaa hänen elämästään synnin. Ja syntiä. Eikö niin? Nainen sanoi hänelle, Herra, minä huomaan, että sinä olet profeetta. Mistä hän huomasi, että se on profeetta? Koska hän paljasti hänelle salaisuuksia, jotka vain Jumala voi tietää hänen elämästään. Totta kai jotkut, siis kun kyseessä on ihminen, joka ei koskaan ole hänen elämäänsä nähnyt. Siitä hän tiesi. No niin, ja sitten Jeesus alkaa kertomaan elävästä vedestä. Ja niin loppupeleissä tämä nainen iloisena menee todistamaan Jeesuksesta muillekin. Seuraava Luukkaan evankeliumissa, luvussa 7. Jeesus on fariseuksen kodissa ja nyt tulee syntinen nainen. Tuttu kertomus teille ja täällä sanotaan näin.
Ehkä mä aloitan ihan alusta, jakeesta 36. Luukas 7:36. Eräs fariseus pyysi Jeesusta syömään hänen kanssaan, ja hän meni fariseuksen kotiin ja asettui aterioimaan. Siinä kaupungissa oli nainen, joka eli syntisesti. Kun hän sai tietää, että Jeesus oli aterioimassa fariseuksen talossa, hän toi mukanaan alabasteripullon, joka oli täynnä tuoksuöljyä. Hän asettui itkien Jeesuksen taakse jalkopäähän ja alkoi kyynelillään kastella hänen jalkojaan. Sitten hän kuivasi ne hiuksillaan, suuteli niitä ja voiteli ne tuoksuöljyllä. Mutta kun fariseus, joka oli kutsunut Jeesuksen, näki sen, hän ajatteli, jos tämä mies olisi profeetta, hän tietäisi, mikä ja millainen tuo nainen on, joka häneen koskee, että nainen on syntinen. Eli fariseus oli päivän selvää, että jos Jeesus olisi profeetta, hän tietäisi. Ja silloin Jeesus vastasi, Simon, minun silloin jotain sanottavaa, ja niinpä rupeaa kertomaan, että minä kyllä tiedän. Ja loppupeleissä, mikä oli tuomio, jonka Jeesus julisti tälle. Mutta Jeesus sanoi naiselle, sinun uskosi on sinut pelastanut. Mene rauhaan. Ja näin Jeesus profeettana paljasti synnin, näytti vanhurskauden ja tuomitsi. Mutta tuomio oli rauhan tuomio ja pelastuksen tuomio. No niin, siis salatut asiat on aina kuulunut profeetan erityisalueeseen. Viimeisen tähän liittyvän, on vielä kaksi asiaa, mitkä haluan ottaa. Korinttilaiskirjeestä luvusta 14. Nyt tässä tulee meille haastava teksti. En tiedä, onko koskaan ollut täällä seurakunnassa totta. Toivon, että se vielä joskus tulisi olemaan totta. Ensimmäinen korinttilaiskirja luku 14, jos ei se ole siis ollut vielä tähän saakka totta. Jos sen sijaan, eli luku 14 ja 24, jos sen sijaan kaikki profetoisivat. Itse asiassa mä aloitan jakeesta 23. Jos siis koko seurakunta kokoontuu yhteen ja kaikki puhuisivat kielillä ja paikalle tulisi oppimattomia tai niitä, jotka eivät usko, eivätkö he sanoisi teidän olevan järjiltänne? Mutta jos sen sijaan kaikki profetoisivat ja joku, joka ei usko tai on oppimaton, tulisi sisään, niin kaikki paljastaisivat hänet ja lausuisivat hänestä tuomioon. Hänen sydämensä salaisuudet tulisivat ilmi. Ja niin hän kasvoilleen heittäytyen rukoilisi Jumalaa ja julistaisi, todellakin Jumala on teidän keskuudessanne. Minkä takia? Koska kukaan muu kuin Jumala ei voi tietää asioita, mitä tulee profetian kautta. Ajatelkaa, ja me nähdään, miten tärkeää profetaalisuus ja profetian armolahja on seurakunnassa. Koska se ei ainoastaan rakenna seurakuntaa, mutta se voi tuoda jopa ihmisiä Kristuksen luoksi, jos meidän keskuuteen tulee joku. Ja veljet ja sisaret alkaa profetoimaan, paljastamaan salaisuuksia hänen elämästään. Yksi Jumala voi tämän tehdä. Tämä ei tule pumppaamalla. Hän voi antaa tämän armolahjan meille. Mutta en usko, että hän antaa, jos me ei tavoitella sitä. No niin, sitten haluan ottaa vielä yhden. Siihen päätän sitten. Noin tunti tänne kuitenkin sitten meni. Yksi mielenkiintoinen seikka on myös muutos profeettojen julistuksessa vanhasta liitosta tultaessa uuteen liittoon ja persoonan muutoksessa. Kaikki tietävät varsin hyvin, vanhassa liitossa, kun profeetat julistivat, niin julistus alkoi, näin sanoo Herra. Näin sanoo Jahve, Herra Sebaot, Israelin Jumala. Eli siis näin sanoo Herra. Ja sitten alkoi profeetia tulemaan. Tätä kesti aina siihen saakka, kunnes tuli Jeesus. Kunnes itse Herra astui alas, eikä enää profetoinut, että näin sanoo Herra, vaan minä sanon teille. Teille on opetettu, mutta minä sanon teille. Ja tämän jälkeen tapahtuu myös muutos. Kun Herra lähti pois ja kun hän sanoi, nyt Pyhä Henki on lähetetty toteuttamaan minun tehtäviäni, kertomaan tulevat, paljastamaan synnit. Ja meillä on profeetta Agabos, joka sanoo, näin sanoo Pyhä Henki. Ja ennustaa Paavalille, että sinut, näin tapahtuu sille miehelle, joka menee Jerusalemiin, hänet sidotaan ja muistatte tämän, eikö niin? Näin sanoo Pyhä Henki. Mistään Uudesta testamentista et enää löytää, että näin sanoo Herra. Minkä takia? Koska nyt Pyhä Henki toteuttaa Herran työtä. Ja se on Pyhä Henki,
joka ilmoittaa ne tulevat. Ja se on Pyhä Henki, joka paljastaa synnin. Sen takia Paavalikin, me nähdään kirjeissäkin, mä otan pari esimerkkiä Timoteus-kirjeestä. Luvusta 4 jakeesta 1. Nähdään Paavalin kirjeessäkin tämä muutos, nyt voi sanoa persoonassa. Luvussa 4 jakeessa 1. Paavali sanoo, että henki sanoo selvästi, että viimeisinä aikoina jotkut luopuvat uskosta ja seuraavat eksyttäviä henkeä ja riivaajien oppia. Hebrealaiskirjeessä 3, otan tästä vielä yhden esimerkin, jakeessa 7. Sanotaan näin. Sen tähden, niin kuin Pyhä Henki sanoo, tänä päivänä, jos te kuulette hänen äänensä, älkää paaduttako sydäntäne ja niin edelleen. No niin, tämä on mun mielestä ollut yksi semmoinen mielenkiintoinen nyanssi, mikä tulee ilmi vanhassa ja uudessa liitossa ja siinä, mitä profeetat julistavat tai millä tavalla he julistavat. Ja tämä käy täysin järkeen, kun me nähdään koko Jumalan pelastussuunnitelma ja kuinka Jumalan 3 persoonaa esiintyy ja mitä tehtäviä heille on annettu minäkin aikakautena. Ihmeellistä. Tämä on valtavaa. No niin, mä haluan päättää tähän. Kysy. Wilkerson. Eli mä voin toistaa, eli että olenko oikeassa tai että onko niin, että tänä päivänäkin on profeetan virka tai virkoja, että toiset on asetettu profeetoiksi ja että David Wilkerson, että onko hän tai oli, hän oli profeetta. Ja vastaus löytyy, mä nyt luen täältä, mitä mä en alussa lukenut, mutta luen Efesolaiskirjeestä, että vastaus ensimmäiseen kysymykseen löytyy Efesolaiskirjeestössä Paavali sanoo, että hän, joka laskeutui alas, nousi myös kaikkia taivaita ylemmäksi täyttääkseen kaiken. Hän antoi toiset apostoleiksi, toiset profeetoiksi, toiset evankelistoiksi, paimeniksi ja opettajiksi. Eli kyllä, toiset on annettu profeetoiksi ja itse asiassa seurakunta, kenen varaan seurakunta on rakennettu? Kulmakivenä on itse Herra Jeesus Kristus, mutta kenen varaan? Apostolien ja profeettojen. Toisin sanoen, yhä edelleen profeettoja ja profeetan virka on voimassa, mutta se suurin ero on vain siinä, että heillä ei ole enää erityisasemaa suhteessa seurakuntaan. Mä itse asiassa ensi kerralla, ehkä mä nyt haluan vielä 5 minuuttia, jos jaksatte. Haluan yhden vielä David Wilkersonista sanoin, että itse, mä oon itsekin miettinyt, oliko hän nyt, ymmärtäkää, mä kohta kerron teille miehestä, jonka uskon, että hän oli tyylipuhdas profeetta. David Wilkersonista, tämä on vain minun ajatukseni. Itse uskon, että hän oli vähintään vahva profetaalisuuden, profetian armolahja, vähintään. Oliko hän tyylipuhdas profeetta, sen tietää Jumala. Itse, hänen itsensä mukaan hän ei ollut, tai hän ainakin taisi sanoa, että hän ei pitänyt itseään profeettana. Mutta itse uskon, että vähintäänkin hänellä oli vahva profetian armolahja. Mutta se jääkö jokaisen omaksi tulkinnaksi, oliko hän profeetta vai ei, sitä en itse tiedä. Niin kuin sanan, nyt mä puhun niin kuin tyylipuhtaassa merkityksessä. Onko kukaan teistä koskaan kuullut? Mä hiljattain kuulin itse asiassa tätä koko aihetta valmistellessa. Juttelin erään vanhemman veljen kanssa, joka kertoi mulle sitten sellaista miehestä kuin Carl Reitz. Onko kukaan kuullut semmoisesta? Itse en ollut kuullut aikaisemmin. Mielenkiintoinen mies. Ja tässä oli tyylipuhdas profeetta. Hän vaikutti Virossa ennen kommunismin valtaan nousua Virossa, ennen kuin Viro alistettiin sitten Venäjä tai Neuvostoliiton ja kommunismin alle. Ja hän vuonna 1925, hän oli siis tehdastyöläinen, muistaakseni metallityötehtaassa, mä tarkistin itsekin sitten, otin selvää tästä miehestä. Ja hän sai todella voimallisen Kristuksen,
Hän kohtasi Kristuksen keskellä kirkaspäivää, en tiedä miten kohtasiko hän fyysisesti vai miten hän kohtasi, mutta hän todella voimakkaan ilmestyksen sai Kristuksessa vuonna 1925 ja kuuli hiljaisen äänen sisällään sanoa, että teidät on täytetty pyhällä hengellä ja tulella. Ja sen jälkeen ja silloin hän sai profeetan armoituksen ja viran. Hän alkoi julistaa Virossa 1930-luvulla aina sen 40-luvulle saakka, kunnes Neuvostoliitto sitten vallotti Viron tai otti sen haltuunsa, ja hän julisti vahvaa parannuksen saarnaa. Hän aloitti julistamaan ensin rukoushuoneella ja kirkoissa, ja hän julisti nimenomaan, tehkää parannus tai muuten tulee tuomio. Ja hän puhui, että tuomio tulee idästä, ja hän puhui pahuuden merestä, joka tulee. Ja Virossa elettiin ilmeisesti silloin niin kuin tämmöistä nousukautta, ja ihmiset ei tosissaankaan halunnut ottaa tämän profeetan sanoja vastaan, ja sitten ensinnäkin hänet kyseenalaistettiin hänessä omassa seurakunnassaan. Hänet heitettiin ulos rukoushuoneelta ja kirkoista. Ja yhdessäkin kirkosta, Nikuliksen kirkossa, taitaa olla Nikolauksen kirkka, joka on siinä Tallinnan jossain ilmeisesti keskustassa, niin kun häntä sieltä heitettiin ulos, niin hän mennessään vielä profetoi, että koskaan ei enää tässä kirkossa tulla julistamaan Jumalan sanaa. Ja mielenkiintoista kyllä, no ensinnäkin sitten neuvostovallan myötä tämä kirkko tuhottiin, mutta se jälleen rakennettiin. Ja kävin itse Wikipediasta tarkistamassa, että julistetaanko siellä Jumalan sanaa. Ja se on ilmeisesti ainut kirkko koko Tallinnassa, joka toimii vain ja ainoastaan museona ja konserttisalina. Taidemuseona ja konserttisalina, siellä ei julisteta Jumalan sanaa, kuvitelkaa. Tässä oli Jumalan profeetta. No, kun hän heittiin ulos rukoushuoneesta ja kirkoista, hän meni toreille saarnaamaan. Ja siitä hän sai myös lempinimen, häntä kutsutaan myös nimellä toriprofeetta tai markkinaprofeetta. Ja parhaimmassa tapauksessa hän oli väärä profeetta, pääsääntöisesti hullu, mitä häntä pidettiin. Milloin häntä hakattiin, milloin hän oli vankilassa, milloin häntä lyötiin, hänen päälle heitettiin pilaantunutta ruokaa. Mutta hän uskollisesti aina siihen päivään saakka, kun neuvostosotilaat tuli ja vallotti Viron, hän julisti, tehkää parannusta, hän oli todellinen hätä hänen kansan puolesta. Ja viimeinen ihme, joka tapahtui tämän miehen kautta, oli se, että sanakaan osaamatta venäjää, hän sitten neuvostosotilaille julisti venäjäksi, ja kun he pyysivät häntä lopettamaan hänen työnsä, ja päätti sanoihin, että minun arvottomalle ruumiilleni voitte tehdä mitä haluatte, mutta minä menen ikuiseen iloon Herran luokse. Ja niin sitten telotettiin, kun hän ei lopettanut julistustyötä. Tässä oli profeetta, tyylipuhdas profeetta. Halusin nostaa tämän esiin, koska tämä on ollut mulle ensinnäkin siinä mielessä silmiin avaavi, että mulle ei tule heti mieleen, en tiedä onko Suomessa yhtäkään tällaista tällä hetkellä, tai milloin viimeksi on ollut, mutta että näitä ei kovin paljon yleensä törmää. No niin, tähän päätän.